Ompeleiden poisto. Perustietoa. Ompeleiden poiston ajankohta riippuu haavan sijaintipaikasta, käytetystä ompelutekniikasta sekä haavan paranemisesta. Päätöksen tai suunnitelman ompeleiden poistoajankohdasta ja haavan seurannasta tekee yksikkö, jossa haava on ommeltu. Ompeleet poistetaan kasvojen alueelta keskimäärin 5–7 vuorokauden kuluttua, muualta kehosta 7–14 vuorokauden kuluttua. Varmista potilaalta tai sairaskertomuksesta, missä toimenpide on tehty ja minkälaiset ohjeet potilas on saanut. Annetaan yleensä kirjallisena mukaan kotiin. Ompeleiden poistossa keskeistä on varmistaa, että haavan reunat ovat kasvaneet yhteen ja haava on parantunut. Jos ompeleet poistetaan liian aikaisin, haava saattaa aueta. Jos näkyvissä on tulehduksen merkkejä, kuten punoitusta, kuumotusta tai erittämistä, tai herää epäilys siitä, että haava ei ole umpeutunut, konsultoi lääkäriä ennen ompeleiden poistoa. Ompeleiden poistossa tarvittavat välineet: tehdaspuhtaat suojakäsineet, särmäisjäteastia, käsihuuhde, atulat, steriili ompeleen poistoterä, steriilit sakset, tarvittaessa haavateippi / haavasidos. Ennen toimenpidettä. Tunnista potilas. Kerro potilaalle toimenpiteestä, mitä aiot tehdä ja miten ompeleet poistetaan. Ohjaa potilas hyvään asentoon siten, että näkyvyys haavaan on hyvä, työskentely on ergonomista ja potilaan on mukava olla. Tarkista, millä langalla ja millä tekniikalla haava on ommeltu. Katko-ommel, patja-ommel, jatkuva ommel, ihon sisäinen ommel. Arvioi haava-aluetta. Miltä haava näyttää? Totea haavan paraneminen, mahdollinen herkistyminen käytetylle ommelaineelle ja mahdolliset tulehduksen merkit. Desinfioi kädet ja pue tehdaspuhtaat suojakäsineet. Poista yksittäinen ommel yksi kerrallaan. Nosta ihon sisällä olleen ompeleen osa atuloilla näkyville ja katkaise mahdollisimman läheltä ihoa ompeleen poistoterällä tai kapeakärkisillä saksilla. Vedä ommel solmukohdasta kokonaan pois niin, ettei kudoksen ulkopuolella ollut ompeleen osa mene enää uudelleen kudoksen sisään. Varmista jokaisen ompeleen poistuminen. Jatkuva ommel. Poista ihon päällä kulkeva jatkuva ommel katkaisemalla jokainen ihon päältä kulkeva lanka ja vedä lanka pois siten, ettei ihon päällä ollut lanka kulje ihon sisältä. Jos jatkuva sulamaton ommel kulkee ihon sisällä, se vedetään kokonaan ulos haavan toisesta päästä. Laita käytetty ompeleenpoistoterä sarmaisjäteastiaan. Toimenpiteen jälkeen suojaa haava tarvittaessa haavateipillä tai haavasidoksella infektioriskin pienentämiseksi. Huolla ja hävitä käytetyt instrumentit asianmukaisesti. Ompeleenpoistoterä sarmaisjäteastiaan, atulat välinehuoltoon. Kirjaa toimenpide. Toimenpiteen jälkeen ohjaa potilasta välttämään haavan kastelua 1 vuorokauden ajan ja poistamaan haavateippi vuorokauden kuluttua. Haava-alueen voimakasta hankaamista, venyttämistä ja rasittamista on hyvä välttää vielä parin viikon ajan, isoissa haavoissa jopa 4–6 viikon ajan. Jos haava-alueelle ilmaantuu kipua, kuumotusta tai lisääntyvää eritystä tai kuume nousee, ohjaa ottamaan yhteyttä esimerkiksi omalle terveysasemalle.